Arvoisa rouva puhemies, hyvä ministeri ja hyvät edustajakollegat! Lapissa ei tänä talvisesonkina lohta loimuteta. Täällä eduskunnassa sen sijaan tänään on lohta grillattu oikein kunnolla. Ja syystäkin. Keskustan edustaja, sosiaali- ja terveysvaliokunnan puheenjohtaja Markus Lohen äänestäminen itse asiassa ratkaisi, että Suomeen saa tulla jatkossakin vain kahden testin kautta, kun vielä hetki sitten näytti siltä, että enemmistö kannattaa yhtä testiä ja olisimme pystyneet helpottamaan tätä matkailua. Katsoin tuossa Lapin Kansan sivua, niin kyllä se oli aika karua luettavaa, miten Lapin matkailussa, edustaja Lohi, nämä tempaukset nyt on otettu vastaan. Tämä tarkoittaa sitä, että Suomeen ja Lappiin ulkomaalaisten turistien tulo on vaikeaa tulevanakin sesonkina. Halutessaan keskusta olisi voinut pelastaa matkailun talvisesongin, keskusta päätti toisin. Valiokunnan puheenjohtaja, edustaja Lohea, ei täällä salissa näkynyt tätä mietintöä esittelemässä, mutta nyt edustaja Lohi on paikalla ja saamme toivottavasti pian tuon mietinnön esittelypuheenvuoron ja pääsemme sen jälkeen keskustelemaan tästä mietinnöstä sitten myös valiokunnan puheenjohtajan kanssa. Edustaja Lohi oli hetki sitten A-studiossa ja kertoi siellä näkemyksiään matkailutilanteesta. Ne kuulostivat ihan järkeviltä. Nyt kysymys, edustajakollegat, kuuluukin, että toimiiko edustaja Lohi ja keskusta näiden puheiden mukaan vai tukevatko he vasemmistohallituksen päinvastaista linjaa? Suomen ehdot turisteille eivät voi olla tiukempia kuin muissa Pohjoismaissa. Jos näin on, niin talvisesongin turistit valitsevat muut Pohjoismaat ja menevät sinne. Ehkä joulupukinkin on syytä miettiä Ruotsiin muuttamista, että lapset hänet voivat tavata. Voisi kysyä, ja edustaja Satonen tuossa kysyikin, että jos joku tietää, että miksi keskusta on tässä vasemmistohallituksessa mukana, niin se olisi mielenkiintoista kyllä kuulla. Torniojoella lohta kalastetaan. Eilen illalla Lohi pisti vielä hyvin vastaan. Mutta ministeri Kiuru väsytti ja Lohi antoi periksi. Lohi tuli kiltisti lopulta demarien veneeseen. Ja se muuten, arvoisat edustajakollegat, ratkaisivat tämän. Mutta ihmettelen myös sitä, että vihreät tukivat tätä kahden testin mallia. Miten tapahtuu, kun tänään hetken kuluttua äänestämme, saisimmeko vihreiltä tukea tähän? Vihreillähän ei ainakaan edustaja Harjanteen mukaan ole ryhmäkuria. Heillä on vain ryhmäsolidaarisuus. Olisi mielenkiintoista kuulla vihreiltä, että mitä eroa on ryhmäsolidaarisuudella ja ryhmäkurilla, kun näköjään lopputulos on kuitenkin sama, tehdään niin kuin vasemmistohallitus määrää. Arvoisa puhemies, tämä koronapassi on kyllä kaiken kaikkiaan tämän hallituksen suurin epäonnistuminen. Tätä keväällä esitettiin, tätä oltaisiin tarvittu menneenä kesänä, mutta vielä huhtikuussa ministerit kuvasivat sitä sulkemisvälineeksi. Ja sen jälkeen kesä menetettiin, tapahtumia peruttiin, hallitus ja ministeriöt lomailivat ja Suomi oli sulki. Tämä olisi pitänyt olla viime kesänä käytössä, niin olisimme edes kesäsesongin saaneet pelastettua. Nyt menettimme toisen kesäsesongin. Ja nyt näillä raja-HE:n toimenpiteillä menetämme näköjään vielä tulevankin talven, mutta jään odottamaan tuota valiokunnan puheenjohtajan mietinnön esittelyä ja jatketaan keskustelua sen jälkeen.